Koulussa mun ekasta koulupäivästä tehtiin lehtijuttu ja mä siihen lehtijuttuun jo totesin, että tunnit on kivoja, mutta välitunnit on turhia. Eli tavallaan se tehokkuus oli siellä jo ekasta luokasta alkaen tai ekasta päivästä asti. Ja oikeastaan tehokkuus on kulkenut mukana kaikki kouluvuodet ja muutkin vuodet. Mä olin ihan ok ala-asteella opiskelemaan ja keskittymään kouluun. Et numerot oli nyt ihan, ihan ok periaatteessa. Mutta aika nopeasti mä aloin miettiä sitä, että et tuhlaanko mä mun elämäni nyt sitten siinä koulun penkillä istuessa ja hankkiessa jonkun paperilapun. Koska mä en ole aikonut missään nimessä mennä mihinkään 804 päivätöihin ja sitten 65-vuotiaan eläkkeelle, kun elämä on jo ohi. Vaan mä tiesin hyvin nuorena sen, että mun mutsin vanhemmat oli yrittäjiä Mutsi on ollut yrittäjä koko elämänsä. Faija jossain kohtaa ryhtyy yrittäjäksi. Niin kyllä se yrittäjyys oli kuitenkin se mun juttu ja mä omasta mielestäni tiesin, että mä en tule tarvimaan siihen mitään papereita, vaan mä tarviin siihen taitoa tehdä asioita. En kannusta tietenkään niin kun jättämään koulua kesken tai, tai ettei keskittyisi koulun käyntiin. Nykypäivänä papereiden merkitys on paljon suurempi kuin entisaikaan. Jos sä haet työhaastatteluun, olet menossa, niin kyllä sä jää siinä kakkoseksi verrattuna tyyppeihin, joilla on koulutuspaperit. Ihan varmasti. Se, että sä oot vain silleen, että no joo, mutta kyllä mä osaan tehdä uskovaa, vaikkei mulla ole mitään lappuja, niin siinä voi aika heikoilla olla. Riippuu tietysti alasta. Mutta itselläni on tietysti käynyt aika hyvä tuurikin sen takia, että mä oon päässyt tekemään kaikkia toimialoja ja hyvä palkkaisia toimialoja aina näyttämällä sen, mitä mä osaan tehdä. Enkä mä oon aina edes osannut tehdä, mutta mä oon silti saanut jäädä tekemään sitä duunia. Mutta se on ajaton nykyään vähän erilaiset ton mm, niin voisi hyvin kuvitella, että se riippuu nimenomaan sitä talasta. Että jos ajattelee sit vaikka jotain teknologiamaailmaa tai, tai ohjelmistolaa, niin sieltä taas sitten papereilla välttämättä ei ole ihan hirveän paljon merkitystä, vaan nimenomaan merkitystä on sillä, että mitä on tahanasti asti tehnyt ja mitä on saanut aikaiseksi. Joo, onhan paljon hakkereita esimerkiksi, josta ei, josta ei ole mitään niin koulupapereita varmasti olemassa, että nyt olet viimeisen päällä hakkeri saattaa tästä kympin, vaan he on itse opiskelleita tyyppejä ja, ja he on todistanut tuon hakkerointinsa vaikkapa sitten isoon firmaan ja sen jälkeen heidät on otettu siihen firmaan töihin, kuten Jenkeissä. Eli ensin ne on niin tavallaan tuhonnut sen firman systeemeitä ja sen jälkeen firma on halunnut sen tyypin töihin, että tuu meille duuniin. Sä, osaat, sä osaat katsoa meidän järjestelmät, että tänne ei enää pääse samalla tavalla. Että on, on varmasti on aloja. Joskin toi on sellainen asia, mitä ilmeisesti Jenkes ainakaan ei kannata suositella kenellekään, koska sitten taas on, on myös niitä tapauksia, että jotkut hakkerit on sitten. Voi sanoa ihan hyvän tahtoisestikin ollut sörkkimässä yritysten järjestelmiä, mutta sitten kuitenkin yritykset on loppupeleissä lähtenyt syyttämään tai nostanut oikeusjuttuja näitä vastaan. Joo ja tuomiot on sitten kauheita Jenkeissä, Jep. että ei, ei siinä mielessä, mutta, mutta tuota, yhtenä esimerkkinä vaan, että näin on, on tapahtunut kuitenkin historiassa. Itse mä oon kannustanut aina siihen, että jos on, on työttömänä kotona, niin lähtis ehdottelemaan sinne sun tänne sun tonne, että voinko tulla teille vähäksi aikaa niin työkokeiluun tai harjoittelemaan tai mitä tahansa. Ja sitten näyttää, että okei, sä oot hyvä tekemään tätä duunia tai sä oot ahkera, vaikka et olisi edes hyvä. Niin sitä kautta hyvin helposti voi päästä töihin vaikka minne. Mutta kun jengi on vaan himassa makailee sillä että no ei ole kukaan soitellut. Sitten katellaan viestejä, no ei ole tullut viestiikään. Pelataan lisää pleikkaria. Niin kyllä se nyt on niin lopun alku mun mielestä. Että semmoinen passivoituminen, että ei, ei kiinnosta itse tehdä mitään asian eteen. Mä sanon sen tähän samaan, samaan hengenvetoon, kun mä saan aika paljon sellaista postia, missä nuoret varsinkin kyselee, että, että kun hei, mä en, ole, mä en ole mitään duunia saanut, että, että mistä voisi saada jotenkin rahaa, että, että pystyisi ostamaan vaikka mopon tai mitä vaan muuta. Eli mä en pysty kaikkiin viesteihin vastaamaan, mutta joihinkin mä oon vastannut ja mä oon kysynyt. Tämä on nyt valitettavasti sama esimerkki, minkä mä oon moneen kertaan kertonut, mutta kun se on niin totta. Mä oon kysynyt, että millä omakotialueella sä oot käynyt kaikki ovet läpi kysymässä, että mitä kotitöitä teiltä löytyisi, pihatöitä, kunnostustöitä, missä sä käynyt. Yksikään ei ole kertonut käyneensä yhtään missään. Meillä on Suomi täynnä omakotitaloja, maataloja, ihan mitä tahansa, ja mä voin vakuuttaa omakotitaloasujana, että jokaiselta omakotitalolta löytyy jonkin verran sellaisia töitä, mitä se omistaja ei halua tehdä. Häntä ei kiinnosta lumityöt, ei nurmikon leikkaaminen, ei pensasaitojen leikkaaminen, ei kunnostusmaalaaminen. Mutta kun ei ketään kiinnosta mennä kyselemään, ollaan vaan kotona silleen, että no kun voi kun joku soittaisi. Onkohan työkkäristä tullut puhelua? No ei ole tullut. Mm, kyllä. Ja mitä sä sanoisit, mitkä oli niitä asioita, mitkä sua kiinnostaisit kouluaikana? Mua kiinnosti fysiikka ja kemia. Sitten mua kiinnosti kaikki käsillä tekeminen, veisto, kone- ja metallitekniikan linja, missä mä olin puolitoista vuotta. Se oli tavallaan kiinnostavaa, mutta mä olin jo opetellut itse hitsaamaan ja tekemään metallitöitä. Ajoneuvoasentaja, hommat. Mä olin haaka ammattikoulussa puolitoista vuotta, koska mä osasin jo korjata autoja. Ja mä käytin vaan sitä koulua hyväksi niin, että mä korjasin siellä mun bisnesautoja ja myin ne voitolla pois – et kaikki semmoinen käsillä tekeminen mä en, mä en ole niinkään jaksanut istua ja lukea mitään kirjoja ja opiskella jotain hommaa jostain opuksesta, vaan enemmän semmoinen kaikki, missä tehdään fyysisesti jotain. Kemian tunnit oli hauskoja, kun pääsi räjäyttelemään kaiken maailman aineita keskenään ja näki, miten ne reagoi toisiinsa ja fysiikka myös. Ja siinä oppii jollain tavalla, että miten asiat toimii ja kun pistää pallon tuohon, niin se vierii tonne ja miksi se vierii tonne. Tämmöisiä asioita, mutta ja äidinkieli. äidinkieli. oli jostain syystä kiinnostava ja ehkä se on vähän auttanut myös tässä kirjan että jollain tavalla sitten on, on, sen kielellisen ilmaisun kanssa ollut tekemisissä. Hmm. Niin sä sanoit, että oli semmoista kiusaamista puolin ja toisin, mutta kuvailisikö tai sanoisitko muuten, että, että sä olisit ollut kouluaikana jotenkin levoton oppilas, vai oliko se kuitenkin suht helppo keskittyä niillä tunneilla? No kyllä mä sinne levottoman puolelle laitaisin, että mä kävin, kävin esimerkiksi tuossa Yliskylän yläasteella ollessa niin varastamassa kumeja, pyyhekumeja, semmoisia laatikollisia. Ne oli sellaisia vähän niin kuin punertavia, missä oli semmoiset viistot päät. Ja tota, Ruotsin tunnilla mä keskityin lähinnä siihen, että mä heittelin opettaja kyllikki putosta päähän niillä kumeilla. Ja sitten hain taas lisää kumeja. ei se keskittyminen nyt ihan viimeisen päälle hyvä ollut. Ja lopultahan mun Ruotsin numero nousi kahdella, kahdella tota, numerolla viitosesta seiskaan yhteisellä sopimuksella, että en tule enää Ruotsin tunneille. Niin mulla oli sitten jatkossa tunti vapaata. Pystyin käyttämään sen muihin asioihin. Ei, ei mun keskittyminen kyllä ollut ollut tota varsinkaan yläasteella luokavalvoja Erkki Munukka muistaneen, mutta ehkä myös ihan hyvin. Kyllä mä häröilin kaikkea muuta mahdollista siellä takarivissä, mitä ikinä pystyi. välitunnilla käytiin sitten lähi tyhjentämässä milloin mistäkin tavaroista. Muistaaksä, että mistä se käyttäytyminen että jollain tavalla juon suurensa? Että mikä siellä oli takana? Turhautuminen. Että et jossain matematiikan tunnilla – Käydään niin kuin uudestaan ja uudestaan läpi paljonko 5 plus 5 tämmöisiä asioita, mitkä itse koin, että, että mulla menee aikaa täysin hukkaan täällä. Mä voisin käyttää tämän ajan missä tahansa muualla kun se, että mä kuuntelen, kun joku etupenkin herkki ei osaa niin kuin vähennyslaskuja. Mä vaan, mä vaan turhauduin siihen jotenkin. En mä väitä olevani mikään äärimmäisen viisas itse, mutta ainakin nyt silloin koin kyllä, että me muut istutaan täällä täysin turhaan, kun muutama ei vaan ymmärrä hyvin yksinkertaisia asioita. Ja siitä sitten aiheutui tietenkin kaikki tämmöiset lieveilmiöt, että sitten siellä tunnilla tehtiin kaikkea muuta ja, ja, ja häirittiinkin kyllä välillä sitä koko tuntia. Ne turhautuminen oli nimenomaan se. Kyllä mä sen näin muistan. Näin muistan, että jos mulla olisi voitu tarjota tai meille koko ajan semmoista aktiivista uutta oppimista, mitä, mitä, mitä niin oikeasti ei ole osata. Eli se olisi mennyt eteenpäin koko ajan se opetus niin omasta mielestäni. Niin oli siinä pari muutakin, ketkä oli samoilla linjoilla. Niin kyllä se olisi varmaan paremmin sitten liimannut siihen opiskeluun kiinni ehkä, kun huomaa, että hei, tätä mä en osaa, tätä mä en tiedä. Nyt mun täytyy miettiä, miten nämä menee, mutta ei, ei, se, vaan, ei se vaan kiinnostanut. Ja keskiarvot oli sitten jotain kuutta. 6.2, 6.5 ja olisiko ollut 9 luokan lopussa sitten, en, en mä kyllä muista yhtään, mutta varmaan 6. jotain tai maksimissaan 7. jotain. Onko sulla jotain ajatusta tai arvausta siitä, että, että miksi tämä turhautuminen sitten kanavoitui nimenomaan tämmöisten kolttosten tekemiseen tai häirintään? No niin, se on aika vaikea. Vaikea sanoa, miksi näin kävi. Varmaan se, että mä olin kasvanut jo yläasteelle mennessä aika sellaiseksi dominoivaksi hahmoksi, että ei mua hirveän hyvin pystynyt opettaja millään tavalla niin kuin hallitsemaan. Että se muutamakin opettaja tiesi sen aika lailla valmiiksi, että jos, jos he lähtevät, kuten vaikka ruotsin opettaja, lähtevät jollain tavalla – mua ojentamaan, niin siitä seuraavaan sitten enemmän harmeja. Ja totta kai se, kuten aikaisemmin puhuin tästä, että jos saisi kunnolla sormilleen, niin kyllä lopettaisi asioita. Että aikaan, kun on saanut kartakepillä läväyttää tuohon kynsille, niin kyllä mä uskon, että se on pikkasen pistänyt niin rotia tyyppeihin. Mutta mun kouluaikana yläasteella, niin silloin sai torua. Ja eihän se nyt ketään kiinnosta, joku toruminen millään tavalla. Nykypäivänä ei saa varmaan toruakaan enää, kun siitäkin on jo joku Hmm, Niin, se on just vaikea kysymys, että, onks, että, et, että milloin sitten häiriökäyttäytymisen vastaaminen fyysisillä toimilla sitten voi ajatella, että se on, se on perusteltua. Minusta tuntuu, että itse se jotenkin mieltää niin, että, että ilman muuta, että jos on joku oppilas, joka käyttäytyy väkivaltaisesti, niin sitten pitää rajoittaa sen oppilaan toimintaa ja mm. sillä tavalla, että totta tarvittaisiin kiinni, mutta se, että, että siitä jotenkin aktiivisesti lähdettäisiin rankaisemaan, niin pystyy ehkä sitten jotenkin, tai ainakin itselle tulee mieleen semmoisia, tai semmoisia ajatuksia, että, se ei johtaisi sitten pitkässä juoksussa semmoiseen positiiviseen, että esimerkiksi jos miettii tätä, tämä silmä silmästä tekee mm. koko maailman sokeaksi, tai sitten jos miettii vaikka jotain sharia -lakia, mikä sitten tietyssä maissa, missä islam on uskontona on käytössä, niin sitten jotenkin sit miettii, että onko, se sitten kuitenkaan se ideaali. No sarjalaissahan ei ole minkäännäköistä oikeudenmukaisuutta ketään kohtaan. Sehän on täysin mielipuolisten keksintö koko laki. Tulkoon nyt sitten joku mulle mussuttamaan tästä, jos haluaa. Mä en niinkään tarkoita sitä, että pitäisi koulumaailmassa mennä nyt takaisin johonkin karttakepillä lyömiseen. Mutta häiriökäyttäytymisestä toistuvasta sellaisesta, niin pitäisi esimerkiksi helpommin jättää luokalle. Eli olisi tietty määrä, mitä tulee sinne johonkin, mikä se vilma tai joku elma tai hulma järjestelmä onkaan, niin kun sä saat tietyn määrän sinne mainintoja, että sä oot häirinnyt tunnilla, niin sä jäät automaattisesti luokalle. Eli sellaisia, millä on ihan oikeasti iso vaikutus, jos sä perseilet siellä. Luuloksi, että olisiko toi asia, mikä olisi saattanut sitten vähän hiljata sun toimintaa? Olisi, olisi varmasti, koska luokalla jäämistähän mä pelkäsin kaikki mun kouluvuodet ihan niin kuin aidosti. Koko ajan mä liikuin siinä rajoilla ja mietin mun numeroita, että jos mä nyt tästä vielä yhden kumin heitän tota päähän, niin onko riski, että se vaikuttaa mun käyttäytymiseen niin paljon, että mä saan sieltä ehdot ja sitten sen jälkeen mä oonkin kohta uudestaan käymästä tätä samaa luokkaa. Se oli ihan ehdottomasti semmoinen, että ei mua jälkiistunnot kiinnostanut eikä mikään semmoinen, hetkessä tullut nuhtelu tai tämmöinen, mutta luokalle jääminen, se on, se on vuosi sun elämästä. Niin, liittyykö se jotenkin siihen ajatukseen, että nyt sitten sitä omaa aikaa menis hukkaan vielä enemmän? Kyllä, joo, se justiin. Mutta sitten jälkiistunut, niiden kohdalla se ei kuitenkaan haitannut. Kyllä se haittas, kyllä se haittas. Samal, ja... ihan samalla tavalla. Joo, joo, ja mä jonkin verran ehkä myös häiriköin siellä jälkiistunnolla – sitten ja, ja tota, erinäisiä asioita tein, jotta vältin ne, tai osan jälkiistunnoista, koska opettaja ymmärsi, että hänellä tulee henkilökohtaisia ongelmia, jos, jos hän mut jälkiistuntoon laittaa. Mä olin hyvin nuori ja siitä huolimatta ää, hän koki asiat sillä tavalla. Hän mulle kerran sanokin näin, että hän ei halua, että koulun ulkopuolella niin hänen tarvii miettiä asioita, että mihin mikäkin johtaa. Mutta tota, öö, onhan jälkiistunnolla varmaan valtaosaan vaikutus. Kun joutuu olemaan siellä, joutuu kotona kertomaan, että hei nyt tuli jälkiistuntoa, ja sitten äiti tai isä motkottaa siitä. Mutta siihen aikaan maailmassa niin ei ollut mitään tämmöistä sähköistä järjestelmää, vaan kun tuli joku jälkistuntolappu, siihen piti pyytää äidin allekirjoitus. No mähän kävin sen rustaamassa tietenkin. Eihän mä sitä nyt kotiin vienyt. Miksi oisin vienyt? Et, et, niin kun Nykyään se tieto kulkee kotiinkin paljon paremmin ja kotona varmaan ohjataan sitten enemmän, että hei nyt tämä loppuu, on täytyy keskittyä enemmän. Ja se on hyvä kehitys mun mielestä. Vaikka moni vastustaa vissiin tätä koulun jotain vasikointijärjestelmää, niin kyllä mä uskon, että silloin on hyvä, hyvä potku siihen hommaan.